äiti ja tytär, jotka pyöritti tätä tarhaa. Et ilmeisesti selkeästi se näkee, että se on sellainen elämäntehtävä. Tässä nähdään näitä lapsia kanssa. Joo, sano vaan. Tää on ihana tää perhe, tää asuu siellä Sintestin tarhalla. Tää on semmonen hyvin vähävarainen perhe, isä, äiti ja 2 lasta. Heillä ei ollut ennen kotia ja tämän tarhan valmistuttua he muutti sen tarhan yhteyteen semmoiseen asumisparakkiin, hyvään lämpöiseen. Heillä on varsin mukavat oltavat niin kuin siihen nähdään siellä. Ja etenkin tämä perheen tytär osallistuu tosi paljon koirien hoitamiseen ja seurustelee niiden kanssa ja aivan ihana tyttö. Et se on vähän semmoinen niin kuin win-win situation, että koirilla on koko ajan joku siellä olemassa ja vahtimassa, että kaikki on hyvin ja heillä on paikka, missä olla ja asua. Kyllä, ja se oli kyllä muuhun teikin kans tosi ison vaikutuksen se, että jotenkin tuntui, että siellä oli nämä lapset, siinä oli 2 lasta, tyttö ja poika, niin tässä on sitten se herra, perheen isä, niin tosiaan se, että siellä oli sitten porukkaa paikalle, että nämä koirat ei ollut yksin omissa oloissaan siellä niin kuin tarhalla, että yötä päivää siellä oli niin kuin joku. Se tuntuu jotenkin lohdulliselta. Ja nyt hypätään mun viimeiseen kohtaan.